päälle. Niin. No niin, ihan sama, eipä sillä noin väliä. Me päästään jatkamaan, nyt on kolmas rundi menossa. Täällä on siis pelaamassa, niinku tuossa sanoinkin, Anoni, Viljo, Vihannes, Lobok, Mikael, Jyre, tai Jysse, Jitsua, Omner, Arkane, CHU, Mastahi. Siinä on porukat, jotka nyt on pelailemassa täällä. Ja tosiaan mission mappia pelataan kolmatta rundia, on lähdetty vetämään liikkeelle jo tässä turnauksessa. Ja siellä on päässyt hyvän alku heti Arkane CHU 3-0 tatseilla. Ja edelleen vedetään samaa settiä, neljä pääsee jatkoon, neljä tippuu. Sitä samaa free for allia on säännöt varmasti aika hyvin porukalla ja hanskassa. Vastoin ottaa se, että Miko ottaa yhden, näyttää vieläkin olevan SMG-linjalla porukka. Onko siellä kellään itse asiassa tällä kertaa isompaa asetta kuin SMG? Ei oo, kellään ei taida olla nytten minkäännäköistä assault-ripleä. Ja varmasti siihenkin löytyy syy, kyllä näin aina tietenkin parikin tälle ajattelee free for allia, niin lähitaistelu tilanteitaan tulee suurimmaksi osaksi kaikki. Ja sen takia sitten SMGtä käytetään, koska se tulee aina olemaan parempi sitten lähitaistelutilanteessa. Tietenkin. Siellä on Lobon Mikael päässyt ykköeksi, Jysse kakkona, Viljo kolmantena. Ja Arkane CHU tippui sieltä alaspäin, Mastahi johti neljänsä ja Anoi viidensä, ja siellä on hyvät neljän setit todella monella ja nyt viiden. Tosi tasas matsi ollut ja varmasti nämä yhtä tasas settiä sitten tuolla myöhemmissäkin vaiheissa ja varsinkin siellä finaalissa sitten luultavasti tulee tosi tasasta. Arkane CHU yrittää saada sen revolverilla tai magnumilla, mutta ei sieltä sitten saanut ihan napsittua. Jisoo yrittää kiertää porukkaa selkää, ei toivottavasti mistään löydy ja sieltä sitten tuleekin samasta paikasta, mistä nyt lähti pois, ja Mikoeli pääsee teille päin liikkumaan. Oi, sieltä tulee pahasti Omner Fini ottaa, Jysse ottaa se Omner Fini, Viljo kaavaa yhden miehen. Ja teassa on Anoni yksi jätkä, mutta ei ihan sieltä saanut. Viljo viemys tulee pahasti suoraan naaman eteen, ja siellä on nytten Viljo, että meni nytten johtoon 85 taas siellä. Jysse pääsee sieltä Mikoelia suoraan selkään. Yrittää löytää vihollisia, meni proneeseen keskelle ja odottaa, että missä vaiheessa on. Sitten se tuli se vihollinen Arkane CHU tippuu Jysseen, siis pahoittelen. Ja siellä näköjään erittäin mukavia keskusteluja. Sitten käydään Viljo ottaa Jysse. Jysse oli siinä proneessa, mutta se on aika helppo nähdä kyllä, missä se vihollinen on näin. Sen verran selkeet juo esimerkiksi kaikki kasvillisuus, mitä tuolla on. Se ei paljon vaadi niin paljon silmää sitten. Se on erittäin hyvä juttu, Arkane CHU yrittää kiertää, mutta jollekin tulee nää keskustaa tosi suosittua ollut nyt. Näin menee porukkaa ottaa pari tahtoa, sitten luultavasti kuolee CHU ja pääsee sitten selkään, saa yhden miehen eksperin mäkin. Smokee, sitten Grenadena näyttäisi olevan Femtex, sieltä Viljo Vihannes hyppää hienosti sitten Arkane CHU suoraan naamalle. Juso hyppää alas, lähtee katsomaan, että keskustaa, onko täällä oikeastaan yhtään ketään, ei ainakaan vielä näy. Enää oikeella, nyt tulee Anoni siitä suoraan juokseen naamaa, ja kyllä se Omner Fininkin sitten vielä puukolla napautuu, mutta Viljo pääsee selkään, lähtee liikkumaan keskelle, yrittää löytää mieluisiin, tuli Mastahi naamaa ja saa siitä sen tapon hoidettua kotiin. Ja Mastahi oli kanssa jo viime turnaa, että se olikin aika pitkälle päässä, ei tainnut olla voittaa, mutta ainakin finaalissa, jos se ihan sun väärässä ole, niin oli pyörimässä ja ampumassa porukkaa, sieltä tulee Mikael Jysse naama eteen, Viljo Vihannes ottaa Mikael, sieltä sitten Masta saa Vihanneksen. Ja tää on tosi tämmöstä, koko aika ollut tämmöstä tappojen vaihtamista, aina saa yksi tappo, sieltä joku tulee, joka tappaa sen, ja sitten tappaa sen. Niin kuin tässäkin nähtiin, Masta johtaa Omneri ja Anoni johtaa sitten Masta, ei Jysse saa Anonin, just niin kuin sanoi käytännössä. CHU näkee yhden miehen, oi, sai granaatin lentämään, mutta sitten tuli Mikael, joka otti kolme tappoa todella nopeassa ajassa. Jäänyt odottelemaan sitä neljättä, mistä se voisi tulla. Ei näy missään vihollisia, ei näy vieläkään. Nyt se tuli vastaan, kyllä saa neljännekin sieltä. Eli ainakin neljä strikki on ollut tässä vaiheessa, kun se Jysse käy sitten hakemassa. Eikä se ollut Jysse. Mikaeli saa, en tiedä, joka tapauksessa Mikaeli saa sieltä vielä kolme tappoa. Erittäin nopeasti, erittäin hyvin neljäs tulee vielä. Ja tuleeko viides? Ei tullut, nyt pysäyttää Jysse sen striikin. Siihen samaan tykkänään, Anoni lähtee liikkumaan suoraan, on oikeastaan Jysse takana, saako ei ollut Jysse, oli Omner Fini. Tuo keskusta on niin erittäin high traffic aluetta, että siellä on vaikea pysyä hengissä, mutta sieltä myös maaliskaa tosi paljon tappoja, niin kuin Mikoeli on näyttänytkin.
yhtä ihmeeltä varmasti ketään, että Mikaeli siinä johdossa on CHO, tai Jysse ottaa toisenkin sieltä todella nopeassa. Mikaeli ottaa Anoniin, tuleeko sieltä Mikaeli ottaa CHOun? Ja siellä on tosiaan Mikaeli ja sitten CHO sitten vastaihin. Mikaeli on päässyt tosi hyvin karkuun kyllä tässä vaiheessa, mutta siellä on sitten sen jälkeen todella tasasta. Anoni pääsee viljoutua sillekään, käsi lentää sinne päin. Oi, siitä pitäisi tulla kohta vastaan, mutta ei tullutkaan tai tippuun siihen. Siinä kulmassa olisi, eikä huomaa sitä, nyt tässä sai kääntyä tarpeeksi nopeasti ja tarpeeksi ajaa CHU. Löytää yömiä, mutta nyt on pahasti Mastahin selässä. Eikä se ollutkaan, se oli... kyllä mä katsoin Ahoni, kyllä se oli Mastahin. Ovneri tulee selkään, saako käännettyä, kyllä saa, mutta CHU on tarkempi. Ja tiputtaa Jysse myös vihanneksen ja sieltä tippuu Mikaeli Arken, se ottaa Jyssen. Mastahi pääsee tähän keskelle, tähän kuningaspaikalle katselemaan, että tuleeko jostain niitä vihollisia. Pitää koko ajan katsoa molempia suuntia, toivon vaan, että ei katso vähän liian myöhään sinne. Granaatti lentää sen keskelle, toivon, että sinne kävelee, mutta ei ihan tehty kukaan kävellyt. Ainakin sai pelottu itselleen aikaa, vähän aikaa tuossa. Ja sieltä tulee vihannes, naaman eteen vihannes tippuu. Vihannekseen käytään vähän puukkoa ja se on erittäin tehokas. Kyllä harmi ollut puukko, se on kyllä hauskaa. Jiso ottaa Anoni, Ovneri ottaa CHUn. Katsotaan Mikaeli, miten lähtee liikkumaan. Saako taas semmosen hullun sprint täältä keskeltä, niin kyllä on pari kertaa tehnyt. Yksi mies lähtee siitä, lähteekö toinen? Ei lähtenyt ihan, mutta siitä lähtee toinen. Ja ai, Anoni pääsee ja Mikaeli on sen verran vähän HP, tai regenaa niitä, että ei siinä pysty mitään tehdä. Anonin naamaa lentää ihan suoraan kässään, Viannes pääsee sitten kostelemaan Anonille edellistä pilkkomista. Just se naaman edessä on, tai oikeastaan vasemmalla yksi, siitä taitaa saadakin Mikaelin alas. Ja Jussi jää tähän keskustaan katselemaan niiden vihollisten tulosuuntaa. Sieltä löytyy yksi, mutta ei taida ihan löytyä. Kyllä Jussi sen sieltä CHU saa viimeistäytyä smoken läpi vähän tuurilla, mutta aika selkeä paikka, missä se loppuun olikin. Mikael saa Jussen ja Viljavianus pääsee varmasti sen Mikaelin selkään, mutta siellä oli vastaikävi hakemassa CHU ottaa kaksi miestä, kolmannen miehen ottaa myös CHU. Onko päästään keskelle, mutta Viljo oli valmiina ja tipauttaa sitten vihan. Tuonne CHU on sieltä alapiiriämmössä toisen. Ja taitaa vieläkin jatkaa, että keskusta kierrettää siellä. Ovneri ottaa, Viljo ottaa. Ja Ovneri ottaa myös toisen ja Viljo ottaa sitten Ovnerin. Ja sieltä Jisoa tiputtaa Jyssen. Jysseäkin me nähtiin jonkun verran ainakin viime turnauksessa. Mutta missä vaiheessa, oliko finaalissa ja ainakin siellä jossain se näkyy. CHU on päässyt. Mikaeli itse asiassa päästään hyvin keskelle. Ja nyt yrittää vaan katsella niitä vihollisia, että mistä niitä oikein tulisi. Nyt tulee selkään. Saako ottaa? Kyllä! CHU lampuu vähän huonosti. Ampuu ja lopettaa vielä lampuisen liian ajois. Ja Mikaeli sitten kostaa sen erittäin hyvällä aimilla. Ja reflekseillä ottaa toisen kyllä vain. Siinä on 4 vai 5 miestä tippunut tästä keskeltä. Ja Mikaeli näyttää, miten sitä keskustaa pitää kiertää. Että sieltä ne parhaimmat tapat saadaankin. Ovneri ottaa CHU. Näyttää siltä, että Mikaeli ykkösenä 1 pisteen erolla, joten CHU on tullut tosi vahvasti sieltä ylös. Mutta sen jälkeen onkin aika paljon eroja. Siinä on jo menee niinku... mitä siinä on? Tuo 5 ero siis menee tuossa tokassa 3, sitten on vaan 1 ero, mutta sitten taas on 8 ero. Joten siellä on aika isot erot sitten siinä 4 parhaan joukossa. Ja näyttääkö siltä, että tuo on tuo 4, että tuossa tällä hetkellä on, että olisi se nelikko, mikä siinä sitten loppujen lopuksikin on. On joitu näitä miehiä pikkua, ei taisi seksaa missään vaiheessa. Jos se ottaa sieltä 1 miehen granaatilla, sinne keskelle taisi heittää. Nyt pääsee Jysse tähän keskustaan, ja jos menee hyvin, niin saa täältä enemmänkin niitä tappoja. Ja siellä näyttäisi olevan silleen, että Jysse juurikin pitäisi saada niitä tappoja erittäin tiuhaan tahtiin nyt tästä viimeisen minuutin aikana, joka lähtee liikkeelle aivan juuri. Jysse saa siitä sen 1. Pääseekö keskelle? Ei taida aivan päästä. Jussi menee Proneesin auton viereen, mutta sanoi, että huono paikka, en pysy tässä. Ja nyt se lähti se viika minuutti liikkeelle. Ottaako Jussi? Ei ota. Vihannes pääsee ja Mikael tulee kostaa vielä vihanneksellekin. Mastahi katsoo alhaalla näyttää, että yksi mies olevan, mutta on tippu kyllä viimein tippuukin MP7:lla. Ottaa toisen myös lopun, Mikael käy hakee Jusun ja ottaako Mastah 3. Kyllä ottaa, Mikael tippuu siihen. Vihannes Jussi. Masta ottaa vihanneksenkin vielä. Tuleeko vieläkin yksi? Kyllä tulee! Mastahi on tulessa! Ja 3. nouseekin itse asiassa siitä. Mutta ei ole kyllä enää vaaraa. Siellä on 9 pisteen ero vihanneksella ja Jyssellä, joten kyllä se nelikko on tuossa. Nyt vaan lähinnä taistellaan siitä, kuka saa sen parhaan sijaan. Mastahi nousee itse toiseksi. Hyvällä spriilänsä Mikaeli nousee sieltä
nytten tokaksi ja Arkansas on noussut ihan viime hetkellä ykköseksi. Ja Mikaelilla oli siellä mahdollisuus nousta ykköseksi, mutta ei sitä tee. Kyllä se niin vaan menee, että Arkansas taitaa tulla ensimmäinen, toinen ja kolmas kaikilla 1950 pistettä, eli 39 tappoa. Ihan mielenkiintoinen, erittäin tasainen nelikko, mutta sitten onkin 11 pistettä tuohon viidenteen matkaan neljännellä. Joten kyllä siinä oli tiukkaa vattia tuossa nelikossa, mutta sitten se vähän lopahti sieltä nelikon ulkopuolelta. Nelikko vaan näytti, että me halutaan päästä jatkoon, meidän kuuluu päästä jatkoon. Ja niinhän ne pääsikin jatkoon.